Tervehdys kaikille. Tänään meillä on huikea vieras. Meidän toimistolla saatiin Mika Aittamäki, Rainmaker Sales Home toimitusjohtaja. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Tänne mahtavaa, että pääsit paikalle. Oli kiva tulla, kiitos. Puhutaan tänään myynnistä ja vielä tarkemmin myynnissä siitä kohtaamisesta. Mm. Että puhutaan paljon markkinoinnin automaatiosta ja tällaisista asioista, niin puhutaan nyt paljon siitä kohtaamisesta. Mm, kuinka tärkeässä roolissa se on tänä päivänä vielä myynnissä ja tuleeko myynti häviämään vai ei? Mm. Onko kohtaamisella vielä merkitystä? Lähdetään liikkeelle siitä lyhyesti. Kerro vähän omaa taustaa. Mistä sä oot tähän pisteeseen tullut? No toi oli kova kysymys, toi, mistä mä oon tähän pisteeseen tullut. Mä oon koko ikäni lähes ollut siis rattopoika jumalattomien armosta, eli myyntimies. Melkein 30 vuotta niin kuin uraa taustalla siihen, että erilaisissa konsepteissa ja erilaisten tuotteiden parissa niin kuin kohdannut ihmisiä ja myynyt ja johtanut myyntiä ja tehnyt myyntiä. Ja sitten sillä tavalla poikkeuksena vielä sanoin, että miten mä oon tähän pisteeseen tullut, niin ei mulla ole oikeasti aavistustakaan, koska mulla ei ole ikinä ollut minkäännäköistä urasuunnitelmaa. Mä oon aina siinä kohtaa uraa tai mitä duunia mä oon tehnyt, niin mä oon aina kokenut olevani unelma duunissani. Ja jotenkin se, mä oon aina ollut omasta mielestäni, että tämän pidemmälle tai tämän enempää minusta ei ole. Ja se on, niin kuin, mä oon ollut semmoinen sattumien summa. Kyllä, jotenkin tuntuu niin, että kun on siinä unelmaduunissa ja tekee sen jutun, missä just on, niin ihan viimeisen päälle, niin yleensä sitten aina mahdollisuuksia sattuu tarjoutumaan. No näin sitten varmaan on käynyt, joo. Se on mahtavaa, sulla on pitkä kokemus ja näkemys myynnistä niin kuin aikojen saatossa, miten on muuttunut myynti, niin miten sä näet edelleen sen kohtaamisen merkityksen tänä päivänä? Paljon puhutaan siitä, että häviääkö myynti, työ ja niin edespäin. Miten sä näet niin kuin yleisittäin? No mullehan se kohtaaminen on kaikki kaikessa. Varsinkin niin kuin näinä aikoina, koska niin kuin myyjältä on kaikki tämmöiset perinteiset valttikortit, niin kuin tuotehinnottelu tai saatavuus tai tuoteinformaatio, niin kaikki nämä valttikortit on viety käsistä pois. Ne on täysin avoimia, ne on täysin globaaleja, ja ainoa valttikortti, mitä myyjällä enää on kohtaaminen, ja kuinka se ihminen kohdataan siinä tilanteessa. Jos pelataan vaikka tähän tilanteeseen, missä me nyt ollaan, niin mä tuskin pystyn antamaan sulle tästä mitään sellaista niin kuin viisautta, minkä sä muistaisit vuosien päästä, mutta mä pystyn ehkä antamaan niin kuin tässä kohtaamisessa sulle jotain sellaista, mikä jää sulle mieleen. Se, että kuinka mä kuuntelen sun kysymyksiä, kuinka mä katson sua silmiin tai miten me ollaan tässä yhdessä. Ja kohtaaminen on se, millä edelleenkin tehdään vaikutus. Okei, eli kohtaamisella on edelleen merkitys. Miten sä näet, jos mietitään P2P-myyjää, myyjä soittaa tapaamisen vaikka kahden viikon päähän. Kuinka, niin kun, jos mietitään, että se kohtaaminen periaatteessa lähtee jo siitä puhelusta. Totta kai lähtee, joo. Miten sä näet, että lähdetään petaamaan sitä itse face-to-face-kohtaamista sinne kahden viikon päähän, niin kuinka tärkeässä roolissa on se puhelu esimerkiksi? No tänä päivänä se on niin kuin äärettömän tärkeä, koska mä tänä päivänä se myyntityö perustuu siihen, tai menestyvä myyntityö siihen, että lisäarvon tuottaminen alkaa ensimmäistä hetkestä. Eli jälleen kerran se niin kuin valta-asetelman muutos. Eli aikaisemminhan myyjä pystyy vielä vaikka siinä puhelussa yllättämään se potentiaalisen nostan, että meillä on tämmöinen tuote tai meillä on tämmöinen palvelu. Ja ostaja ei olikin kuullutkaan siitä. Katsos vaan, miten mielenkiintoista on. Mutta sosiaalinen internet on tehnyt sen, että kaikki tieto, informaatio, jos joku on löytänyt jonkun uuden palvelun, sen tietää kaikki niin kuin ihan hetkessä. Et sä pysty niin kuin sitä valta-asetelmaa enää kertomaan, että mulla on jotain semmoista informaatiota, mitä sulla ei ole. Mä en myyjänä pysty enää niin tekemään. Mutta se, mitä mä pystyn tekemään, on se, että mä pystyn antamaan lisäarvoa siinä kohtaamisessa, alkaen sitä puhelusta. Ja mä voin lähteä heti tuomaan jotain sellaisia mielenkiintoisia pointteja, faktoja, näkökulmia, että se ihminen kiinnostuu. Se haluaa tavata minua. Just näin. Ja edelleenkin, jos näistä puheluista puhutaan, niin se... Mulla niin kun menee kuumemittari tappia aina, kun mulle soitetaan ja sanotaan, että mä haluaisin tavata sinut tai meidän toimitusjohtaja haluaisi tavata sinut. Koska miksi mua ostajana kiinnostaa se, miten myyjä haluaa? Kyllä. Eikö niin? Juuri näin. Vaan se myyjän tulisi antaa mulle puhelussa jotain sellaista, että mä haluan tavata sen. Eikä juuri niin, että se myyjä haluaa tavata minun. Juuri näin. Asiakkaalla on valta. Asiakkaalla on valta tässäkin tapauksessa. Jep. No ajatellaan, että nyt siellä on hyvä myyjä ollut ja sä oot kiinnostunut ja sä haluat tavata sen myyjän. Miten sun mielestä se myyjä voi hyödyntää tämän väliajan, jolloin sä oot jo sitoutunut siihen tapaamiseen kahden viikon päästä? Joo. No myyjähän, totta kai se perusjututhan on se, että et sä tunnet sen yrityksen, minne sä oot menossa. Mutta tänä päivänä vielä tärkeämpi olisi tuntea se business, se ympäristö, missä se
työskentelee. Koska ainoastaan, jos sä tunnet sen niin kuin ympäristön, sä pystyt sinne tapaamisessa tarjoamaan lisäarvoa. Sä pystyt viittaamaan kilpailijoihin, kollegayrityksiin, viimeaikaisiin tapahtumiin ja ennen kaikkea siihen, että jos mulla on tuote tai palvelu, mikä voisi auttaa sua tässä kilpailutilanteessa, niin miten se sijoittuu tässä markkinassa? Just näin. Eli se niin kuin, ei niinkään se yritykseen tutustuminen, vaan siihen toimialaan kilpailutilanteeseen, koska muuten sä et voi antaa lisäarvoa. Sä voit antaa ainoastaan niin kuin lisäarvoa niin kuin suhteessa siihen omaan yritykseen, jos sä tunnet sen yrityksen, mutta sun täytyy tuntea se kilpailutilanne, se kenttä. Just ja sen näin. Takia niin kuin, myyjän täytyy olla älykkäämpi kuin milloinkaan. Myyjän täytyy olla yleissivistyneempi kuin milloinkaan. Jotta se pystyt antamaan siinä tilanteessa, keskustelutilanteessa. Pelkkä tuoteesittelytaito ei riitä. Niin, tuoteesittelytaito on mennyt niin kuin verkkoon. Tämä on se, niin kuin sanoitkin, että onko se myyjä kuollut tai näin poispäin. Ei, myyjä ei ole kuollut, mutta myyntiargumentit on kuollut. Et myyntiargumentit on niin kuin vapaata riistaa. Kaikki tietää, mitä teknisesti on mahdollista ja no okei, no totta kai se voi tuoda jotakin pieniä yksityiskohtia, mutta isossa kuvassa niin ei ketään kiinnosta kuunnella niitä argumentteja sitä tuotteesta, vaan ihmisiä kiinnostaa lisäarvo, mitä tämä tuote ja palvelu tekee mun bisnekselle. Just näin. Ja siinä kohtaa sen myyjän niin kun, sen kilpailutilanteen ja liiketoiminta, logiikan tuntemus on niin kun äärimmäisen tärkeä. Just näin. Et sellaiset, anteeksi keskeytys, mutta sellaiset niin kun, mikä minäkin vielä olin joskus 90-luvulla sellainen, niin kuin, oliko se Järvisen Janne, kun käytti joskus aikoinaan sanaa tai tällaista termiä, kun koko ajan klousaava monster, sellainen minäkin silloin vielä pyrin olemaan, että se helvetisti argumentteja ja sitä ja tätä, mutta se logiikka on muuttunut. Justiin näin. No sitten kun me mennään sen tapaamiselle, niin kuinka tärkeänä sä näet sen, että personoidaan se kohtaaminen juuri tämän kyseisen asiakkaan niin henkilön käyttäytymisen mukaan ja sitten sen heidän tilanteen mukaan. No se siis, kaiken muu voi unohtaa, jos muistaa tämän, kuinka tärkeää se on, että kohdata se ihminen sillä oikealla tasolla. Koska se, että et jos sä tunnet niin kuin ihmisten käyttäytymistä, niin sä ymmärrät sen, niin kuin, mikä sitä ihmistä motivoi. Mm-hmm. Ja tärkeämpää kuin myyntityö tänä päivänä on myyjän ymmärtää asiakkaan ostamisen motivaatio. Että mikä sitä ihmistä motivoi ostamaan. Sitten kun me ymmärretään vielä se, että ostamisen päätös. Mm-hmm. Se päätös, kun se hetki tulee, että nyt mä ostan, se syntyy aina emotiolla. Se, vaikka sä kuinka rationaalisesti etsit tietoa, teet Excel-taulukoita ja Access-tietokantoja ei varmaan kukaan enää nykyään tee, mutta ennen teki. Jos sä haet sen kaiken informaation, mutta se päätös sitä ostamisesta, sen antaa emotio. Ja se tulee taas luottamuksesta, siitä, että mä luotan tähän myyjään, tähän tilanteeseen, tähän firmaan, tähän tuotteeseen. Se vaatii sen, että me kohdataan sen ihmisen aidolla tasolla. Katsos, kun sama tuote, sama palvelu, niin joku ostaa pelkästään tuloksia, mitä sitä saadaan, joku ostaa siihen vaikuttavuutta, näkyvyyttä, mitä kaikkea täällä voidaan saada aikaiseksi, joku ostaa niin kuin turvallista, onko tässä takuut ja mitä jos joku asia menee pieleen, ja joku taas ostaa niin kuin pelkästään toimivia prosesseja. Ja jos myyjä ei ymmärrä niitä eroja, että mikä sitä asiakasta motivoi ostamaan, niin niin sanotusti vituiksi menee enemmän kuin onnistuu. Kyllä, just näin. Joo, ihan loistava. Eli käytännössä se aika, että kaikille sama presentaatio, niin voi julistaa, että se on ohi. Joo, koska se presentaatio voi laittaa sinne verkkoon. Et se niinku siinä tee niinku yhtään mitään. Et se, niinku, se tuoteinformaatio, toimita se, missä muodossa ikinä toimitatkaan. Se tärkein tehtävä sillä myyjällä on herättää luottamus sen asiakkaan kanssa. Saada se emotio sieltä irti, että mä luotan. Mä voin ostaa tähän. Just näin. Jos me ajatellaan nyt vaikka globaalia verkkokauppaa, niin eikö suomalaiset edelleenkin sanoa, että yksi iso syy siihen, miksi ei osta jostain verkkokaupasta on se, että ei luota tavallaan siihen, että tuleeko se tavara. Ja, siis, ja tästä samasta on kysymys B2B-myynnissä. Se on vain eri mittakaava, eri juttu, mutta sun täytyy luottaa minuun ja mun yritykseen ennen kuin sä voit ostaa. Se täytyy myyjän tehdä. Mitä sä näet, mitä konkreettisia keinoja myyjällä on se tehdä? Kun mä näen, että monet myyjät ajattelee, että mä menen tapaamiselle, mutta ottaa homma haltuun hyvällä fiiliksellä ja näin, ja sitten alkaa pitsaamaan nämä mun tuoteominaisuudet, että se asiakas näkee, että vitsi, mitä huippujuttuja mä ostan. Niin, no se on. Mitä odotuksia asiakkaalla on? Miten se luottamus rakennetaan? No siis, tämä on just tämä kuvas, miten se tuossa toi menee, niin silloin myyjä menee paikalle näyttelemään myyjää. Joo. Ja silloin se osuuhan se niinku tiettyyn prosenttiin niin kyllä niinku toimii tämä. Mutta se pointti on siinä se, että et meillä kaikilla ihmisillä, meitä motivoi joku, me halutaan jotain ja sitten me halutaan välttää jotain. Ja näiden kahden asian välissä niinku ostaja koko aika
niin kuin tavallaan puntaroi, että saanko mä tätä vai tuleeko tätä, kumpi tämä menee. Ja se myyjän tehtävä on tunnistaa sen asiakkaan pelot ja lähtee niitä pelkoja poistamaan. Että onko ostaja sellainen, joka haluaa, että kaikki hoidetaan mun puolesta. Vai onko ostaja sellainen, joka haluaa itse säilyttää kontrollin? Mm-hmm. Onko ostaja sellainen, joka haluaa lähteä suinpäin sotaan? Vai onko ostaja sellainen, joka haluaa tutustua joka ikiseen prosessiin ennen sitä ensimmäistä vaihetta? Ja nämä on kaikki sellaisia elementtejä, jotka sen ostajan täytyy tuntea oikealla tavalla sitä myyjästä, että tarjoako tämä myyjä just sen, mitä mä haluan. Ja se on se, mikä ratkaisee sen kaupan. Miten myyjä pääsee näihin kiinni? Opettelemalla. Siis tämähän on hauska asia, koska myynti on kuitenkin täällä meillä niin kuin Pohjois-Euroopassa ja varsinkin Suomessa niin helvetin nuori ammatti. Ja myynti on rakentunut perinteisesti tällä tavalla. Et me otetaan kaksi teetä. Me otetaan tahto. Eikö niin? Otetaan myyjiä, jolla on niin kuin hirveä tahto luukuttaa ja mennä ovelta ovelle ja puhua kaikki pyöryksi. Kauhea tahto. Ja sitten on se tieto, eli tietää sitä tuotteesta, tietää kaiken, tietää yksityiskohdat. Tämä on ollut perinteinen suomalainen myyjä. Sillä on kova tahto ja se tietää paljon. Mutta se kolmas tee, mikä on unohdettu, mikä vasta niin kuin nostaa päätään, on taito. Myyjän taito. Ja se taito ei ole niin kuin se, että kuinka sä tiedät sitä tuotteesta, vaan taito olla ihmisten kanssa. Ja silloin tavallaan niin kuin tämä myyjän taito on ennen kaikkea niin kuin ihmisbisnestä. Nämä tuotetiedot ja nämä tulee kyllä, ei niistä kannata murehtia. Mm-hmm. Keskity siihen, että miten sä opet tunnistaa ja lukemaan ihmisistä, olemaan ihmisten kanssa, löytämään sen saman levelin. Et mä oon itse, kun mä oon opiskellut niin kuin kaupallisia aineita, ja sitten mä oon opiskellut sellaisia aineita kuin sosiaaliantropologia ja filosofia. Ja sitten kun sosiaaliantropologia, tämä niin kuin ihmisen käyttäytymistä kuvaavat tieteet, on opettanut mulle myynnistä paljon paljon enemmän kuin kaupallista aineet ikinä. Just näin, juuri näin, joo. Helppo allekirjoittaa ihmisten kohtaamista se on. Kyllä. No tähän loppuun vielä, miten sä vetäisit niin kuin yhteen, mitä myyjä, joka tätä katsoo, tai myyntijohtaja, niin minkälaisia asioita pitäisi nyt, mitä se voisi konkreettisesti tehdä, jotta se pystyy viemään tätä asiaa eteenpäin, kohdata paremmin ne asiakkaat? Joo, tämä on mielenkiintoinen, koska tässä on kaksi haastetta. Yksi on totta kai tämä niin kuin digitalisaation tuoma haaste, eikö niin? Ja sitten toisaalta on se haaste, että miten se niin kuin yksilö kohdataan siinä niin kuin asiakkaana, ihmisenä, potentiaalisena ostajana. Ja mä haluaisin kiinnittää niin kuin varsinkin myyntijohtajien huomion siihen, että prosessia ei pelkästään automatisoida tai ei pelkästään analogisoida, vaan se tarkka kohta, mistä mä oon nyt muutamaan kertaan jossain maininnutkin, se, että kun kohderyhmät on digitaalisia, me haetaan digitaalisesti erilaisia asiakaskohderyhmiä eri paikoista. Ja sitten kun me onnistutaan saamaan se digitaalinen kohderyhmä siihen kohtaan, että se konvertoituu analogiseksi yksilöksi, kun se ihminen on kuitenkin analoginen, niin keskittykää piruvieköön siihen myyjien taitoon olla niiden ihmisten kanssa. Juuri näin. Lämpimät kiitokset. Kiitos. Erittäin hyviä ja mielenkiintoisia pointteja. Mistä löytää lisää matskua? Salo Perehtö, sulla onkin LinkedInissä erittäin hyviä kirjoituksia aiheeseen. Niin joo, Mika Aittamäki löytyy LinkedInistä, saa kontaktoida ja Twitterissä @Aittamäki ja sitten tietysti Rainmaker.fi. Kyllä, lämmin kiitos. Kiitos.